Kerran on käynyt aikaisemmin katsomaan äskeisen suorituksen. Näin. Joo. Mutta aloitetaan sillä, että me vähän laitetaan. Joo. Mä annan sulle ihan tän ikman päähän, käteen ja mä käsittelen tästä. Hyvä. Sitten alkaa leikkimään. Talutti irti, panna alta kiinni. Joo. Ja panna alta silleen toisinpäin myötä. Joo. Silleen. Joo. Sitten mä annan tän lelun sulle. Ensin päästät koiran irti. Vedät 2 kertaa maata pitkin. Heität mulle. Mä heitän sulle ja heitän mulle takaisin. Joo. Ja kato mua kun heität. Yritä heittää semmosia puoliksi mahdollisia kiinni. No sitä en takaa. Joo, mut sit me yritetään uudestaan. Päästä koira. Käskit hyvin. Joo. Irti. Irti. Ja heitä suoraan. Ja uudestaan. Irti. Maata pitkin taas. Joo. Ja irti. Kutsu koiraa. Eva. Yhdessä irrottaa. Ja ota pannaa kiinni. Irti. No ja sitten katsotaan lähtisikö. Otan tänne korjaan. Katsotaan lähtisikö se mun kanssa leikkimään. Eihän toki. Päästä. Kutsu koiraa. Eva. Täällä. Hyvä. Täällä. Hei. Täällä. Tule. Lelu irti. Joo, lelu irti ja koirat aluksi. Irti. No, kopporavistukset on kyllä epäreiluja, kun toinen pitää. Ja sitten yleisö liikkuu.